Puhutaan Ylen tämänaamuisesta uutisesta. Jarkko Hytönen ei ruvennut lakkoon, koska hän ei halunnut ryhtyä työnantajaa haittaaviin toimiin vain sen takia, että jotkut AY-pomot eivät pidä hallituksen toimista. Tämän seurauksena pääluottamusmies oli pojitellut Hytöstä ja kutsunut tätä kunnioittamaksi siipiveikoksi. Rotta, elukka, konna ja mätäomena. Nämä olivat sanoja, jotka esiintyivät ammattiosaston lehdessä, artikkelissa, joka käsitteli tätä Hytösen työskentelyä lakon aikana. Töissä Hytönen on saanut osakseen nimittelyä ja hänelle on sanottu, että jatkossa työtehtävissä ei kannata pyytää enää apua. Tätä siitä siis seuraa, kun jollain on vähän selkärankaa. Hävetkää! Tykkää tästä videosta, jos sinäkin oot sitä mieltä, että ammattiyhdistykseltä pitäisi poistaa verovapaus